aiheena oli, että miten teet valintoja ja päätöksiä sun elämässäsi. Ja moni miettii, että miten voisi kuulla Jumalan äänen ja Pyhän Hengen äänen omassa elämässään. Ja nyt mulla on ensimmäinen kohta, että miten sun tulisi tehdä sun valinnat ja päätökset sun elämässäsi. Kohta numero 1. Tee valinnat ja päätökset Raamatun pohjalta. Täällä kirjoitetaan psalmien alussa, että autua se, joka tutkiskelee Herran lakia, eli Raamatun sanaa, päivät ja yöt. Hän on niin kuin istutettu puu vesiojain tykönä, joka antaa hedelmänsä ajallaan, ja jokainen lehti ei lakastu, ja kaikki, mitä hän tekee, menestyy. Sen takia, jos tutkii Jumalan sanaa. Salomo, jota kerrotaan, että hän olisi ollut maailmankaikkeuden ja historian viisain ihminen, niin Salomoni on kirjoittanut sananlaskuja, eli tällaisia viisauksia, jossa hän jakaa omaa elämän viisauttaan muille, joka oli Jumalalta tullutta viisautta. Salomon pyysi sitä hänen omaa elämäänsä, ja niin säkin voit pyytää, että Jumala antaisi sulle viisautta. Ja nyt Salomo, joka oli hurjan viisas mies, hän kirjoittaa täällä sananlaskuissa luvussa 3 ja siellä jakeesta 1 näin. Poikani, älä unhoita minun opetustani, vaan sinun sydämesi säilyttäköön minun käskyni. Sillä pitkää ikää, elinvuosia ja rauhaa ne sinulle kartuttavat. Ja sitten vielä sananlaskuista luetaan Jumalan sanan tutkimisen merkityksestä vielä luvusta 4 ja jakeesta 6. Luetaan näin. Luetaan jo jakeesta 5 alkaen. Hanki viisautta, hanki ymmärrystä. Älä sitä unhota, älä väisty pois minun suuni sanoista. Älä sitä hylkää, niin se varjelee sinua. Rakasta sitä, niin se sinua suojaa. Viisauden alku on, hanki viisautta ja kaikella muulla hankkimallasi hanki ymmärrystä. Kaikkein paras keino, millä sä voit hakea sun päätöksiä valintoihin menestystä ja että Jumala ohjaa ja vie sua oikeaan suuntaan, on se, että sä luet ja tutustut Jumalan sanaan. Mikään sun sisäinen ääni, oli se sitten sun oma ääni tai sun olettama Pyhä Hengen ääni, mikään ei voi ohittaa sitä, mitä sana opettaa. Ja nyt me monesti yritetään päästä helpommalla siitä, mistä aita on matalin. Ja saatetaan ajatella, että me ei jakseta perehtyä Jumalan pyhään sanaan. Ja haluttaisiin kuulla jotenkin vähän oikomalla, että mitä Jumala puhuu ja miten mun sisäinen rauha puhuu eri asioihin. Monesti se ääni ja monesti se rauha voi olla väärä. Se voi olla sun oman hengen tuotosta ja se voi ohjata sua pahimmillaan tosi harhaan. Mutta kun sä tunnistat Jumalan sanan ja sä tiedät, mitä Jumalan sana opettaa sulle elämään, niin sun ei välttämättä tarvi edes kuulla Jumalan ääntä asioissa, jotka sä tiedät, että hän puhuu sanansa kautta. Jumalan sana puhuu hurjan monista asioista, ja tää on kartta sulle elämässä. Ajattele, että jos mulla olisi Suomen kartta tässä annettu, ja mun pitäisi lähteä suuntaamaan vaikka täältä Seinäjoelta johonkin Helsinkiin, niin mähän saan suunnattua sen kartan avulla. En mä tarvitse enää, että joku erikseen sanoo, että käänny nyt tuosta tuonne ja tuonne päin, vaan mä pystyn katsoa sen kartasta. Aivan sama teo hengellisen elämän kanssa. Jumalan sana antaa sulle kartan, jonka avulla sä pystyt menemään eteenpäin sun elämässäsi. Tehdä oikeita valintoja, tehdä oikeita päätöksiä. Tää on sellainen kartta, josta löytyy se sun päämäärä, ja sä pystyt monesti luotimaan tämän avulla niitä oikeita tienristeyksiä. Nyt me monesti halutaan, että me ei katsottaisi sieltä kartasta, vaan halutaan, että olisi helpompaa kuin joku kertoo meille. Ja me saatetaan ajatella, että se sisäinen ääni, toivottavasti se olisi Pyhä Henki tai Jumalan kuiskaus, niin ohjaisi meitä oikeaan. Mutta entäs jos se onkin sun oma äänesi? Se ei olekaan Pyhän Hengen ääni. Se voi ohjata sua matkalla Seinäjoelta Helsinkiin. Se voi ohjata sua vaikka Kuopioon. Se olisi tosi kauheaa. Ja jos sä huomaat olevassa Kuopiossa ja rupeat syyttämään, että kun sisäinen rauha kertoi mulle tällain ja ajattelet, että miksei Jumala ohjannutkaan, niin sen takia se ei ohjannut, että sä et halunnut tietää, mitä Jumalan sana sanoo. Jumalan sana on tosi tuoretta sanaa meille tänäkin päivänä. Ja meillä oli ensimmäisenä havaintoesimerkkinä, mikä me käytiin tuossa johdanto-osassa, meillä oli tämä MP3-soiti. Me kerrottiin, että tänne joutuu lataamaan tietokoneelta musiikkia.
Nyt tämä kuvastaa hyvin sitä, että se mitä sä lataat sun omaan elämääsi, niin se vaikuttaa sun päätöksiin ja sun valintoihin. Jos oot ladannut sun elämääsi, sä oot ladannut sen täyteen kaikkia viihdettä, kaikkea sitä roskaa ja arvomaailmaa, mikä tulee esimerkiksi vaikka telkkarista. Mieti vaikka joku BB-talo. Sehän syöttää koko ajan sun tiedostoos. Se syöttää koko ajan sinne vääriä arvoa, arvomaailmaa, vääriä valintoja, kaikkea sitä roskaa, mitä maailma haluaa tarjota. Ja nyt kun sä syötät ittees koko ajan tämän tyyppistä roskaa, ja nyt kun sä rupeat tekemään valintoja ja päätöksiä sun elämässäsi, niin se syöttää ulospäin aivan niin kuin MP3-soitin. Se syöttää sitä, mitä sä oot ladannut sinne. Ja ei ihmekään, jos sun sisäinen äänis sanoo eri valinnoissa ja asioissa aivan päinvastoin, mikä olisi Jumalan tahto, koska se syöttää ulos sun lataamaa dataa. Mutta kun sä rupeat katsoa, että mitä sä syötät sun henkeesi, mitä sä syötät elämääsi, sä rupeat karsimaan sellaisia asioita, mitkä on huonoja asioita, ja rupeat syöttämään sinne Jumalan mielenmukaisia asioita, niin silloin sun MP3-sellas käy sillain, että se rupeaa pikkuhiljaa enemmän ja enemmän täyttymään Jumalan mielenmukaisista asioista. Ja nyt kun sä teet päätöksiä ja valintoja sun elämässäsi, ja sä pohjaat sen mukaan, että vaikkapa, että miten tuntuu sisällä hyvältä, niin kun sä oot ladannut sen täyteen Jumalan sanaa, niin se mitä se tuottaa ulos on Jumalan mielenmukaisia päätöksiä ja valintoja. Ja nyt monesti käy niin, että kun me vaelletaan meidän elämässä ja haluttaisiin kuulla Jumalan ääni ja haluttaisiin kuulla Pyhän Hengen ääni, niin saattaa olla niin, että on tosi yksilökohtaista. Jotkut saattaa olla, että kokevat kuulevansa sen paljon herkemmin ja useammin, mutta sitten on myös paljon niitä, jotka sanoo, että no en mä tiedä, onko mä kertaakaan elämässäni kuullut sitä selkeästi. Mutta vaikka sä et kuuliskaan Jumalan ääntä, mutta sä oot ladannut sun sydämen tiedoston täyteen jumalallisia asioita Jumalan sanasta, opetuksesta, hyvistä kirjoista, kaikista mahdollisista, niin vaikka sä et kuulis Jumalan ääntä, niin sulla on olemassa se kartta, minkä avulla sä pystyt tekemään valintoja ja päätöksiä, vaikka sä et erityisemmin kuuliskaan sisäisesti, että kumpi tie on Jumalan tahto. Se puskee ulos sitä dataa, minkä sä oot syöttänyt sinne. Eli ensimmäinen kohta, miten teet valintoja ja päätöksiä elämässäsi. Ensimmäinen kohta on se, että Jumalan sana on kaikkein tärkein ohjaava tekijä. Sä voit saada sisäisen rauhan hurjan vääriinkin asioihin. Sä voit saada sellaisiin asioihin, millä sulla ei ole tietoa, että Jumalan sana ohjaa erillä tavalla. Esimerkiksi mä olin ostamassa kerran autoa joskus vuosia sitten. Ja mä ihastuin yhteen autoon sen takia, että se oli ulkomuodollisesti kauhean nätti. Ja mä koin sisäisesti, että tää on hyvä päätös, tää on hyvä ratkaisu. Mulla oli sisällä rauha sen asian kanssa. Ja mä menin juttelemaan mun kaverin kanssa, joka oli siellä automyyjänä. Ja mä kysyin siltä, että mitä sä tuumaat, jos mä ostasin tuon auton? Se tuntuu niin sisäisesti hyvältä, että mä olisin valmis tekemään kaupat. No tää mun kaveri, joka oli automyyjänä, oli sen verran hyvä kaveri, että se ei halunnut myydä mulle huonoja autoja. Ja se vei mut sinne korjaamopäällikön luokse ja sanoi tälle korjaamopäällikölle, että mitä jos Ville ostaisi tuon merkkisen auton. No, korjaamopäällikkö sanoo, että se olisi tosi hieno juttu, että Ville toisi sitä tosi usein tänne korjattavaksi ja me saataisiin siitä hyvin rahaa tänne korjaamopuolelle. Eli hän vihjasi siinä, että se auto on täysin surkea. Saman tien sisäinen rauha mun sisältäni hävisi pois. Mä sain lisää tietoa jostain asiasta ja sisäinen rauha hävisi. Aivan sama te on joskus meidän uskonvaelluksen kanssa. Me voidaan saada sydämeemme saada semmoinen sisäinen rauha, jos meillä ei ole tarpeeksi tietoa esimerkiksi Jumalan sanasta. Mutta kun Jumalan sana kertoo ja puhuu selkeästi tietyistä asioista, ja kun me valaistaan elämämme Jumalan sanalla, niin se sisäinen rauha eri asioissa voi hävitä, jos ne ei ollut Jumalan mielenmukaisia asioita. Sen takia syötä ittees Jumalan sanaa. Se on tärkein ohjaava tekijä sun elämässäsi. Se on ainoa kartta, mitä sä tarvit. Se on ensisijainen päätöksiin semmoinen tausta ja tuki. Jumalan sana, miten se sanoo?